Tervetuloa videopariin. Mä oon matkalla just tonne Vantaan Stormmotoriin. Mun täytyy käydä hakea sieltä Trendin Kawasaki Z-tonniseen öljytulpan O-rengas. Mitä tänään tosiaan niin ohjelmissa on mennä takas tallille, vaihtaa Trendin Z-tonniseen Kawasaki uudet öljyt ja käydä heittää sillä pieni lenkki. Ja niin kuin näkyy, R3 on taas ajossa. Tässä on kaikki kondiksissa. Mä kävin just täyttää renkaat. Tuntuu hyvältä päästä ajaa täälläkin vihdoin. Että on pitkään odotettu tätä ajokautta. Nytkin täällä on aurinko paistaa. Täällä on suunnilleen 10 astetta lämpöä. Tuntuu tosi hyvältä. Tässä päivä päivältä säät paranee koko aika enemmän ja enemmän. Toivon mukaan päästään kohta heittää vähän jotain pidempiä ajolenkkejä kaveriporukan kanssa ja pääsee niistä kuvaa videoita. Vähän on päässyt unohtumaan, kuinka hauskaa tämä R3 ajaa. Vaikka tämä on pieni kuutioinen moottoripyörä, niin tässä silti löytyy niinku tehoa. Ja tällä pyörällä kyllä pystyy nauttia ajamisesta. Ja tosiaan korkeat odotukset on tästä ajokaudesta. Useampi frendi on vielä päässyt hankkimaan prätkiä, just esimerkiksi MT-07 sun muita. Ja tää on siistiä, että kaveriporukka koko ajan laajenee. Tää moottoripyöräily Suomesta alkaa laajentua. Kendellä tästä tonne Vantaan portin suuntaan. Stormmotor on ihan tässä kulman takana, jos taisi aukea tossa just 9 aikoihin, niin pitäisi ovet olla auki. Että ainakin jos tarvii moottoripyörää öljytulvan O-renkaita, niin Stormmotorista meitsi ainakin tähän asti on päässyt hyvin, että sieltä on aina löytänyt sen mitä tarvii. Täytyy vielä sen verran sanoa tästä R3:sta. Mä en ottanut mainita koskaan aikaisemmin kanavalla, mutta tää on tosiaan mun tyttöystävän moottoripyörä. Että on sillä nyt A2 jos ollut 2 vuotta. Musta tuntuu, että silti mä oon ajanut tällä moottoripyörällä enemmän kuin se. Mut sekin saa tänä vuonna nyt korotettu A-luokkaan prätkän, jonka toimesta sitten R3 menee todennäköisesti myyntiin tonne nettimotoon. Et jos joku haluaa R3, niin sieltä saa sit kattoo tänä ajokauden aikana, kun ilmestyy myyntiin. Käännetään tästä oikealle, tässä onkin tää Stormmotorin liikkeen piha. Tää on kyllä kätevää, kun täällä on Bike Team ja sit on Eurobiker ja Stormmotor niinku kaikki samassa paikassa, niin ei tarvi kauhean kauas lähteä. Tässä on Motonetkin lähellä, niin tässä on silleen vähän niinku kaikki mitä tarvii tosi pienellä säteellä. No niin, metsä napattuu O-renkaan vihdoin, lähdetään tonne tallin suuntaan. Tää pyörä kyllä näyttää hyvältä, tarvii kyllä vielä kunnon pesun. Meihin vetää ton vaan nopeasti jollain vesiletkulla, ei oikein ehtinyt sienelle edes koskettaa maalipintaa. Paljon on kyllä päässyt tässä nyt öljyvaihtohommiin viime aikoin. Et kaikki nämä mun friendien prätkät, joihin on päässyt vaihtaa öljyä. Et mä laskin nyt, että tässä on 7 moottoripyörää, mihin meitsi on vaihtanut öljyt ja suorattimet. Puhumattakaan sit kaikista muista pikkuhuolloista, mitä on päässyt tekemään. Et vaikka tää nyt on ollut vähän aikaa vievää tää ajokauden aloitus, kun on duunailu niin monta pyörää samaan aikaan. Mut se on ollut ihan kiva, on päässyt kuvailemaan vähän videoita kanavalle siitä sun muuta. Ja toivon mukaan nekin on opettavaisia, että näissä mun videoissakin sit oppii vähän jotain käden taitoja itsenäisesti oman prätkän kanssa. Mut ihan siistiä päästä kokeilemaan tota mun friendin Kawasaki Z-tonnista. Mä en oo aikaisemmin ajanut sillä kunnon liikenteessä. Et kyllä mä oon jotain pientä lenkkiä sillä ajanut. Silloin kun mä käytin ostaa se, niin mä tein sillä pienen koajon. Mä en oo sille oikeesti päässyt ajelemaan ja saamaan siitä tuntumaan siitä prätkästä. Et tosiaan mennään nyt tuohon tallin puolelle. Vaihdetaan öljyt siihen, pistää sekin prätkä niinku kondikseen tätä ajokautta varten. Ja mennään testaa sitä tien päälle. Seuraavaksi ollaan tallin puolelle. Pääsin nyt takas tallille, eli tässä nyt tosiaan on tää Z-tonninen Kawasaki, mitä tulee duunailemaan. Vaihdetaan vaan öljyt suoratin, tässä ei kauan pitäisi mennä, ja sen jälkeen mennään heittää lyhyt lenkki täällä prätkällä. Voi kyllä sanoa, että tästä moottoripyörästä löytyy tehoa, 1000-kuutioinen, nelisylinterinen. Tässä vielä Acra-putket molemmilla puolilla, ja älyttömän siisti. Mut ei mitään, ryhdytään hommiin. Kone pääsi lämpenee, oletellaan ottamalla tää öljykorkki irti, niin tässä pääsee ilmaa koneeseen, niin sit kun otetaan toi pohjatulppa auki, niin öljy pääsee juoksee sujuvammin tosta koneesta ulos. Avataan seuraavaksi pohjatulppa, tähän menee 17mm jakoavain. Odotellaan hetken aikaa, että toi öljyvalmine on loppunut. Sen jälkeen otetaan öljysuorti irti. Öljyvalmine alkaa loppua pohjatulpasta. Otetaan tää öljysuorti irti. Ja tähän menee 17-tuumainen kärki. No
hoitaa ryhtyä alkuun, pyöritellään loppua se kädellinen. Nyt vaan puhdistellaan jarrunpuhdistusaineita ja koko alaustasta pyörästä. Lähtee kaikki ylimääräiset öljyt täältä putken päältä sun muualta pois. Tää on tärkeä tää ylisuorattimen ympäristöalue, että tästä saa kaiken liian veke, niin sit, kun pistää uusi suoratin kiinni, niin siihen tulee sitten kunnolla tiivis pakkaus, ettei sieltä tule öljyä välistä mitään. Uudistellaan vielä tää öljytulva-alue täältä alhaalta. Noin, nyt on uusi suoratin kiinni. Ihan kädenkirjainen riittää, ettei tarvitse työkaluita kiinni laittamiseen. Pistetään seuraavaksi toi pohjatulppa kiinni ja kaadetaan uudet öljyt koneeseen. Vähän vielä vedetään tätä alustilaa täältä. Kaikki nämä viimeiset öljyt pois. Sitten käytetään newtonmetriväännit. Manuaalin mukaan pitäisi laittaa 29 newtonmetriä vääntöön. Niin pistetään sen verran tänne. Eli seuraavaksi kaadetaan öljyt koneeseen. Tää on vähän janosempi, eli tähän menee manuaalin mukaan 3,8 litraa öljyä, jos vaihtaa öljyn suorattimen, niin kaadetaan sen verran koneeseen. No niin, koneessa on nyt öljyä. Käynnistellään pyörää, katsotaan vielä, ettei tää vuodottaa mitään. Ja käydään heittää lyhyt lenkki tällä. Öljyt on nyt saatu vaihtua Kawasakiin, mä annan sen käydä tossa hetken aikaa. Öljytaso oli just täydellinen, eikä alkanut vuotaa mistään öljyä. Et ei tässä muut, vedetään kypärä päähän ja lähdetään ajelemaan. No niin, päästiin tien päälle nyt täällä Kawasakille. Mä voin sanoa tästä pyörästä, että tää pyörä haluu kulkee. Nää tonniset pyörät on kyllä jotain ihan eri luokkaa oikeesti. Että tää pyörä tää haluu kulkee. Täällä on yllättävän mukava ajaa, tässä on aika korkea ajoasento. Tässä mun friendin pyörässä on tommonen asennettu vaihdemittari, tangonpäätepeilit. Ei se ole mikään paras näkyvyys, mutta ainakin nämä on tyylikkään näköiset ja sitten tämmöset kultaset vivut. Siitä on aikaa, kun mä oon viimeksi ajanut tonnista pyörää, viime kauden aikaan isoin pyörä, mitä mä ajoin, taisi olla Kimin MT-09. Ja sekin on ihan erilainen pyörä, että se on kolmisylinterinen, tää on taas nelisylinterinen ja tässä on jo 150 kuutio enemmän moottoritilavuutta. Mutta on ihan törkeä siisti, kokonaan musta prätkä vielä. Nää Kawasakit on kyllä luotettavia pyöriä, tosi tehokkaita, suht edullisia pitää myös. Tää on nyt toka kausi mun friendiltään Kawasakin kaa. Täällä on ajettu 45 tonnia nyt mittariin ja tää toimii vieläkin ihan älyttömän hyvin. Että ei sille oikeastaan mitään valittamista tästäkään pyörästä. Mut tosiaan idea tässä nyt on heittää tämmönen lyhyt testilenkki tällä pyörällä. Ajetaan vähän tässä moottoria joo, moottori pääsee lämpeneen kunnolla. Tarkastellaan, että tässä on yleisesti muutenkin kaikki kondiksessa. Käännetään tässä tonne kehä kolmosen suuntaan, heitetään vaikka tosta walking tunnelin läpi, niin kuunnellaan vähän tätä prätkän ääniä. Joutuu kyllä oikeesti ostaa aika iisisti sitten pyörän kaku. Ei oo vähän aikaa ajanut näitä nelisylinterisiä tosiaan, et ei oo muulla kuin Nudeli R3 tullut ajettua nyt. Ja tää on ihan erilainen pyörä. Et tässä pyörässä ei kyllä niinku teho lopu kesken. Mut täällä on yllättävän hauskaa ajaa tämmösiä kevyitä nopeuksia. Mä oon kyllä huomannut sen, että mitä tehokkaampi pyörä sulla on, niin sitä nopeampia nopeuksia sun täytyy saavuttaa, että sulla on hauskaa. Kun esimerkiksi Nudal mulla on hauskaa, kun mä ajan vaikka jotain 80. Kun taas täällä kun ajaa 80, mä tunnen, että tää pyörä haluaa lähteä kovempaa. Tää ei oo tän niinku optimaalinen nopeus. Et tämmösellä kun menee mutka teille, niin siellä pääsee vasta oikeesti elementtiä tänkaa. Tai jonnekin radalle esimerkiksi. Nää tonniset ei kyllä oo mihinkään välttämättä ihan peruskatuajeluun tehtyi. Mutta tässä nyt on hyvä puoli se, että on tämmönen katukyykky. Että tässä on suht korkea ajoasento. Tää on niinku suhteellisen mukava ajaa. Vähän pidempiinkin reissuja, ettei olla niinku selkää heti särkeä. Eikä tässä oo kauheen niinku etunoja asento. Tähän nyt on vaihdettu vielä tankokin. Tää ei kauheasti eriä siitä vakiotangosta. Mutta on vähän sen ergonomisempi kuin se alkuperäinen. Ja me vaihdettiin sit tossa talven aikana tähän prätkään. Täytyy myös ottaa kiinni sitä pyörän kaa. Tähän on vaihdettu just etu- ja takarenkaat. Niin uudet renkaat moottoripyörissä, ne on tosi liukkaat. Ensimmäiset 100-200 kilsaa. Kannattaa oikeesti ajaa aika iisisti. Oletaan pikkuhiljaa saapuu tänne satamapuolelle. Tässä tulee toi Vuosaaren tunneli, niin vois vähän katsoa siellä prätkän ääniä. Tää
pyörä kyllä haluaa oikeesti liikkua, et heti kun pääsee noilta alakierroksilta pois, niin tää haluaa lähteä kuin tykki. Et vaatii oikeesti skillisti harjoittelua tän pyörän kanssa ennen kuin tottuu niinku tän ergonomia ja tän moottori. Koska kyllä tämmösen pyörän kanssa niinku pääsee hengestään, jos lähtee oikeesti niinku. Mä niinku ensimmäiseksi pyöräksi suosittelis kellekään tämmösen Z-tonnista. Köynnytäis tästä oikeelle. Saavutaan tänne Vuosaari suuntaan. Vähän meni pitkäksi toi kaareajo. Täällä näkyy kyllä paljon prätkiä. Siinä on MT-07kin taisi just tulla vastaan. Tää on kyllä kiva nähdä tätä kesää oikeesti. Mut tosiaan munkin kaltainen kuski on kaivannut pidemmän aikaa. Tää on tehokas ja siis oikeesti tää prätkä, niinku mikä tahansa muukin, niin nää vaatii aina tottumista. Et jokaisella prätkällä on niinku oma ergonomia ja se vaatii tietyn aikaa mun mielestä, ennen kuin sä opit sen prätkän ergonomian. Et tääkin pyörä, mä voisin kuvitella, että vasta kun ajan joku puoli kautta tän kaa, niin alkaa vasta oikeesti tuntee, että minkälainen tää on ajaa. Ja sit oppii vasta niinku, et silloin vasta oppii käsittää tätä prätkää kunnolla ja pääsee puskee tätä niinku tän pyörän limiteille asti. Silleen, että tää on vielä hallittavissa. Soutaan Vuosaari keskustaa. Täällä on aika paljon soraa ja pölyä ja kaikkea muuta. Ja tässä pyörässä muuten puuttuu toi takalokari. Sitä me ei vielä ehditty asentaa, kun siihen piti vaihtaa ruuvit. Mut toivon mukaan mun selkä ei oo ihan märkä. Ei tässä nyt kauheasti oo mitään lätäköitä, mikä päältä ollaan ajettukaan, mut kaikki mahdollinen kura, mitä sieltä tulee, niin se tulee suoraan mun selkään. Ihan kuin nudassa. Nyt ollaan Vuosaaren ytimessä. Siinä on Vuosaaren metroasema oikealla. Mä en kyllä voi kuvailla, kuin hyvältä oikeesti tuntuu päästä ajelee. Moottoripyöräily voittaa julkiset 100-0. Et oikeesti tää vapauden tunne, mikä tästä tulee tästä moottoripyöräilystä. Pääsee oikeesti niinku hengittää raitista ilmaa tänne ulos. Pääsee tuntee auringon. Et mä voin kyllä sanoa, että tässä vapautuu stressiä ihan älyttömästi, kun pääsee ajelee. Ja se, mikä moottoripyöräilystä tekee oikeesti Suomesta niin hyvän, kuin se on, on mun mielestä se odottaminen, kun seurat odottaa sen talven ajan. Et se talvi, minkä seurat odottaa ilman moottoripyörää, varsinkin jos se jossain sun tallissa, niin kuin mun tapauksessa, mä vaan näen ne moottoripyörät siellä tallissa, ne odottaa sitä, että pääsee ajelee. Niin se odottaminen tekee siitä niin paljon parempaa. Se osaa paljon enemmän arvostaa tätä ajokautta ja sen lyhyyttä. Ja nämä aurinkoiset kesäpäivät, niin kuin mun tapauksessa mä tuun ottaa irti joka ikisestä tämmöisestä hyvästä päivästä kuin mahdollista. Et mä ehdottomasti ajan prätkällä niin paljon kuin pystyy tänäkin kesänä. Koittaa saada kilometrejä Husqvarna kelloon niin paljon kuin mahdollista. Ja just ehdottomasti tullaan tekemään niitä roadtrippejä kaveriporukan kanssa. Tää on oikeesti siistii, kuinka moni mun frendi on saanut prätkiä nyt ostettua tässä niinku ajokauden alussa ja tossa viime ajokauden lopussa. Että tosiaan se MT-07, mitä tullaan todennäköisesti näkee kanavalla. Ja sit yksi tuttu myös osti BMW S1000RR:n, mikä on myös ihan jäätävä pyörä. Se on Bemarin tonninen flagship kyykkyprätkä. Ja se taisi olla 2012 vuosimalli, jos mä en väärin muista. Mä voisin joskus kuvitella, että mä omistaisin semmoisen moottoripyörän. Mennään käymään vaikka tuossa Shellillä, pysäytetään siihen hetkeksi. Mut nyt voi sanoa niinku, että täällä on joku plus 12, plus 13 astetta. Tässä alkaa tulla lämmin, kun joutuu pysähtyä valoihin. Ja tää kone, tää lämpenee niin paljon, että tää kyllä lämmittää niinku haaraväliä ihan älyttömän paljon. Et sit kun oikeesti kuumia kesäpäiviä, niin tämmöset tonniset pyörät, niin nää lämpenee tässä jalkojen välissä ihan älyttömästi. Sit kun mennään jonnekin keskustan teille ajelee esimerkiksi jotain hidassa joo. Siellä on siisti Porsche. Kesäautoakin alkaa näkee pikkuhiljaa. Oli pakko äsken käydä juomassa tossa Shellillä. Täällä on oikeesti niinku hyvät säät odottaa. Nyt on tosiaan prätkät huollettu. Et no lukuun ottamat vielä tuota R6, mikä mun pitää huoltaa mun friendille. Et muuten tässä on kaikki kaveriporukan prätkät valmiita. Mä nyt vielä double checkasin tosiaan tossa Shellillä, ettei tää pyörävuoro öljy tai mitään. Kaikki näytti olevan kondiksessa, että tänäänkin on niinku ollut onnistunut tallipäivä. Muuten mä käyn palauttaa tuon pyörä takas mun friendille. Mä haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia katsojia siellä. Kiitos positiivisesta palautteesta. Ja teidän ansiosta on kiva tehdä näitä videoita. Täällä on kyllä hyvät maisemat aina täällä Mariniemessä. Mut tosiaan ehdottomasti tilaa kanava, jos et oo tilannut vielä ja haluat nähdä jatkossa moottoripyöräaiheista kontenttia. Tykkää videosta ja kommentoi alas, minkälaisia videoita sä haluaisit jatkossa nähdä tällä kanavalla. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!